Se aika hyvin osuu tuohon aukkoon. No sitten seuraava pilviltä hyökkää, mutta ei se ehkä ehdi. Se tulee niin aika se hitaasti. alkuun ehdi, mutta niin se ehtii ennen kuin se loppuu. No, sitten on taas tämmönen jännä väri. Niin jo. On. Pilvi tuota hyökkää, mutta Ai, tulee liian nopeasti. pahasti hyökkää tuo pilvi. Joo. Paljon meillä on aikaa? 3. Tulee aika lujaa. Niin tulee, joo. Pitää juosta kaksinkertaista äänellä. Ehdin nyt äkkiä vauhtia. Vauhtia. Pilvi hidasta. Mitä mene nopeasti ohi. Ei ole paljosta kiinni, mutta Ei ole paljosta taitaa kiinni. jäädä. Ai se tulee just toi pilvi. Niin, just tulee joo. Oi pahus. Joo. Kyllä se kerkee, se pilvi kerkee. Joo. Sinne meni. Sinne meni. Ei. Okei, no mitäs nyt on sitten nähtävissä? Ei. Niin, nyt kannattaisi kiinnittää huomiota. Onko se mitään havaittavissa? Mutta on hienon näköinen, miten tuo valo siroaa tuolta. Nyt kun voi kervittää tuon, niin oikein Voi oikein. Kökkö. Vähän tuonnepana ois. Osu. Joo, ei se minuutista kiinni. Joo. Lentokone vetää siellä. Se menee lentokone, niin sitä varjoa pitää. Näkyy. No niin. Näkyy. No niin. Nyt on tuolla luonnollinen lasi tossa. Siellä se sirppi vetää. Nyt on hämärä. Niin, kyllä. No otas tommonen vaaleampi kohta. Tulisiko se tuohon aukkoon sitten tuossa pimeydyksen lopulla? Kyllä se ehkä. Saas nähdä. Oi vitsi, nyt rupeaa Se varjo tulee tuolta. Joo, nyt on kyllä. Niin se menee tuossa. Se menee just tuohon ohuen kohan Niin menee. läpi, joo. Ei tarvitse käyttää laseja kun. Nyt on hämärä. Joo, nyt on hämärä. Oi, nyt näkyy koronaa. Joo. Oi vitsi. On hieno. Se osuu tuohon aukkoon vielä. Ai että se on. Joo. Se on just tos, jos tulee toi pilvirako. Niin tulee.
Uskomaton säkki. Oikeastaan heijastaa Wow. tuota koronaa. Oh. Lamputkin syttyy. Niin. Milloin tähdet näkyy? Hei, tuolla on vielä valosampaa tuolla. Niin. No onnistuhan tää. Tää on kyllä aika täydellinen. Tuommoinen käärme. Täydellinen pimennys. Ja kattoo sonne, kun siellä on just toi johon piirron kohtaan. Sitten tää valoväri. Ja nyt tulee tuohon isompaan aukkoon vielä. Joo, tatula. Pohjalla tavallaan. Niin näkyy jo, kun se oli kirkas. Ei huono, ei huono. Kato, Niin siellä on, niin siellä on näkyy. flare. Joo. Niin se on flare se kirjoitti. Missä se on kello 5? Nyt kello 5, niin siellä on piste koko ajan. Joo. Saksa hyviä. Saa nähdä. Ei nyt kometta näy, mutta sillä ei ole merkitystä. Oi, nyt se on tuossa ihan hirveä. Tää olikin ihan onnea. Tämä on onneksi riittävän pitkä, että se ei osu pelkästään tuohon pilviin. Mut hieno toi flare kyllä, se koko ajan loistaa. Joo. Nyt tulee kohta. Nyt näkyy tähdet. Tuolla lentokoneesta niinku tonne. Nää näkyy jo joku. Joo. Onko se Jupiteri vai Venus? Kumpi se oli? Venus oli muistaakseni Oikealla. Se on tuolla näkyy oikealla. Joo, Joo. niin siellä on Venus. Joo, se oli autossa joo. Joo, toi rupee valaistumaan jo tuolta. Tuolta loppuu kohta. Mikä toi Jupiter? Ja sitten puolet välissä sitten komeroilla. Joo. Valaisuus lisääntyy. Joo, nyt se vie pilvet. Oo. Ei haittaa, ei haittaa. Joo. Joo. Ja se loppu jää nyt näkemättä. Eikö se tulee vielä sieltä? Ei kerkeä enää. Kyllä kerkeä. Ei kerkeä, se vaan täydellinen. Kato, tuolla valo tulee jo. Niin tulee joo. Ei, mutta eikö tuolla... No niin, siellä. Näkyy. Näkyy. No niin, sieltä timanttis on. Joo. Joo. Oo. Lotta, kato nyt se timanttisormus tulee sieltä vasta. Valot täällä. Ja sitten valot. No niin, siellä näkyy sekin. Hienostihan se meni. Hienosti se meni. Oh. Joo. Oh. Joo. Sori näistä pilvistä. Joo, ja sit se on. Sitten kauhealla vauhdilla tulee lisää valoa. Oh. Niin kun silmä on tottunut siihen pimeään, niin Ei tää tullut ollenkaan niin kylmä kuin hypitteli. Tai siis turkit tuli mun mielestä paljon suuremmin.
Turkissa muuten tuli kylmä, joo. Just silloin oli niin pilvet, kun oli kumpaakin suuntaan kuin Oh. Nyt se on ihan sikkelä.